Eli nyt mulla on tää mittari. Ei tarvitse pelätä. Jos täällä on joku, voi tulla antaa meille tähän merkin. Me tiedetään, että täällä on joku. Ei tarvitse pelätä. Ihania. Eli meidän kesäteatteri. Cool. Ota tosi paljon kuvia. Hienoa, että on tällaisia paikkoja.
Hakalan sauna. Tää on ollut sauna. Au. Hei Vilkku, täällä on nyt joku meidän seurassa. Tultiin tähän aitan luo. Äsken Vilkku vähän. Oh. Mittari vähän vilkkui. Eli mulla on henkemittari mukana. Ei tarvitse pelätä meitä. Haluamme, että ei seurata kotiin. Jää tänne. Vau. Wow. Miksi ei ole lepakko askeleeksi? Hieno.
Mm.